niin täällähän on muitakin Pekkoja. Hei Pekka! Miten on vaalit, niinku tentit ja muut mennyt? Tosi hyvin! Hyvä! Tää on hyvä, kun voi näin monessa paikassa olla yhtä. Kyllä, kyllä. Hei, hyvää päivää. Hyvää viikonloppua. Hei. Pekka toivottaa viikonloppua. Hei, täällähän on muitakin. Terve. Hyvää päivää teille kaikille. Kyllä, kiitos samoin, kiitos samoin. Hauska tavata, kyllä. Terve Pekka, hauska tavata, hei. Terve Pekka. Hei, kauhean mukava tavata. Hei Pekka, hauska tavata. Hauska tavata Pekka. Terve Pekka. Terve, terve. Kyllä, kakkonen on ykkönen. Kyllä, kyllä. Terve! No terve, vanha terve. Tuttu. Kyllä, vanha tuttu. Hei, lisää tuttuja. Moi, hei. Terve, terve. Pekka aikaa. Kyllä, kyllä, kyllä. Moro, moro. No niin, hyvää päivää. Hyvää päivää, päivää. Hei. Moi Pekka. Hauska tavata Pekka. No oikein mukava. Jotain tuttua näkyy. Kyllä, todellakin. Kyllä, hauska tavata. Mikä meininki Pekka? Ja nyt on pakko myöntää, että meitä on aika moneksi. Mutta hyvä meininki. Todellakin hyvä meininki. Joo, Pekka. Hei. Terve, terve. Hauska tavata. Hyvät viikonloput. Hei. Hauska tavata. Hauska tavata. Mutta tutun näköinen mies, hei. Hyvää viikonloppua. Moi, hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Ja onneen vaaleihin. Kyllä. Kiitos samoin. Hei. Hyvää viikonloppua, hauska tavata. Onko Pekka Haavisto tuttu miehenä? On. Kiva nähdä teitä, kiva nähdä. Mukava tuttu tänne näin sankojen luvuin. Päivänjatkoa.